Mä luen paperikirjoja ja artikkeleita ja kuuntelen äänikirjoja. On se hieno perheen kanssa syksyisessä maisemassa ajella pikkuteitä ja kuunnella jotain Baskervillen koiraa äänikirjana, niin se on huikea jännittävä. No nuorempanahan Tartsan kirjat oli tietenkin sellaisia, jotka tuli kaikki kahlattua moneen kertaan läpi ja varmaan osa omaa identiteettiä kasvoi niin kuin siinä Tartsan kirjoja lukiessa. Että kyllä ne silloin oli tosi tärkeitä ja voisin sanoa ehkä nuoruuden lempikirjoiksi. No kyllä kannattaa aloittaa aika nuorena lukuharrastus, koska siihen jää positiivisesti koukkuu ja pelkästään jo tänne pyrkiessä. Täytyy hallita muun muassa tämä kirja pääsykokirjana, koska tämä on se, mistä kirjalliset kysymykset tehdään. No onhan sitä paljon hyötyä, että en mä nykyisissä tehtävissä selviäisi elämään. Jatkuvasti ylläpitäisi osaamista myös, lukemalla ja haalimalla tieteellistä tietoa. Ja tietenkin se kasvattaa mielikuvitusta ja rentouttaa suunnattomasti parhaimmillaan. Riippuu tietenkin aina, mitä milloinkin lukee.